Hyvä päivä, tervetuloa tämän mahtavan tekijäksoon. Taas Timottia. Eli mä tossa off screenillä kaivoin, mistä löysin tätäkin nyt timantit. Eli nää on tällä hetkellä mun kolmannet timantit. Että joo, eli nämä on mun kolmannet timantit. Mä ehdin viedä ne yhdet jo tonne ylös, kun mun pikki meni rikki, niin mä teen pari uutta. Ja mun miekkakin vahingossa lestona laavaan, niin tota, mä joudun käyttää tätä spearia. No kyllä mulla on ihan kivasti orjoita. Mainitaan itse asiassa nämä timantit nyt tästä. Mutta joka tapauksessa nyt meillä on tarpeeksi timanttia. Eli mä löysin sen kuuden ekan timantin lisäksi. Mä löysin 5 timanttia, joka sekin olisi ollut jo tarpeeksi. Mutta sitten mä tulin vielä kerran mainaamaan, että löytyi taas lisää. Et mä olin tästä niinku kävellyt ohikin jo tästä, mutta mä en ollut vaan niinku huomioon näitä. Et katsotaan, että paljonko tässä on. Tässäkin on ihan kivasti. Pitäis periaatteessa tehdä tätä Fortuna ja hommaa ennen tätä, mutta ei oikein jaksa. Joten otetaan nämä vaan tästä mukaan. Kivot 3 timanttia. Sitten pitäisi laittaa takaisin. Mä vähän katoin. Mä en ole yhtään varma, että mistä me tultiin. Ehkä jostain täältä. Musta tuntuu, että mulla on vähän sellainen fiilis. Me oltais voitu tulla jostain täältä. Mä sinne laavaan nyt. No, hyvä. Kuoli. Tai sieltä vaikka silleen vähän ärsyttävä, kun siihen ei ole tottunut vielä. Okei, ei tiputa täältä toivottavasti. Katsotaanko me täältä niinku vähän ylhäältä päin vai niinku... Mä uskon kyllä. Entäs me tultiin niinku tuolta? Vum. Vum. Toi oikeesti aika pelottavaa mennä täällä, koska musta tuntuu, että mulla ei tippu koska vaan. Okei, tuolta me nyt ei ainakaan tultu. Tultiinko me täältä? Tässä mä oon ainakin maininnut, mutta joo, ei me täältä kyllä tultu. Mistä tuli, että... Joo, tässä oli äsken räjähti creeper ja aika tossa siinä on toinen. Ja vaihan tohon ykkösen, kun mä aloitin, että mulla olisi ollut tuota miekka siinä, mutta ei sitten ollutkaan. Eli tuolta me nyt on ainakaan tultu. Mutta olisiko me tultu täältä? Ei. Joten me ollaan varmaan tultu täältä. Tuosta me ollaan joskus blokattu vesi. Hei, täältä! Noniin, oliko tuolta timanttia? Ei. Kato hetken. Mut joo, tää on aika sokkelo. Stirppamaa näminen on mun mielestä kiva, koska silloin ei oikeastaan oo sokkeloita. Mutta paitsi kun menee tutkittua silloin, mutta silloin no niin se sosi vertti, koska mä löysin aika nopeesti niin kuin, tätä ennen 5 vielä, ei nyt noin, et aika tosi kivasti timanttia. Ja se jotpa kun itseasiassa tässä on kyllä tosi hyödyllinen tässä mainaamisessa ja sitten tässä niin kuin yleisesti liikkumisessa, varsinkin kun mä asun täällä vuoren päällä, niin mä pääsen tänne tosi nopeasti tuolta mainista toi niinku... Toi on mun mielestä niinku reippaasti nopeampi kuin mikään hissi tai mitkään ladderit tai yhtään mitkään. Et mä oon tosi tyytyväinen tohon. Tosta. Et heitetään itseasiassa nyt nää rommut tänne aika lailla. Ja... Tässä on mun mitään sen ihminen. Joo, noi alkaa ylikuumentua tuolla, joten mennään laittamaan nää pois päältä. Koska me ei todellakaan haluta, että nää räjähtää. Joo, se ei ole todellakaan mitä me haluttais, joten pistetään nämä nyt väliaikaisesti pois päältä. Noin, ja laitetaan tänne vaikka meidän... Laitetaan vaikka ironit. Koska mä en usko, että täällä on mitään. Okei, siellä on kopperit, mutta ihan muodollisesti se laittaa toi nyt ainakin vielä päälle. Ja joo, tää kanssa ainakin väliaikaisesti noin. Saadaan vähän vaiheltua tätä systeemiä. Mutta kuitenkin, nyt meillä pitäisi olla aika kivasti timanttia kasassa. Eli meillä on, tossa on ne ekat, tossa on ne tokat ja tossa on ne kolmannet. Eli nyt meillä on, montaks meillä on? Meillä on 14 timanttia. Tämän pitäisi olla enemmän kuin tarpeeksi. Joten, aloitetaan hommien tekeminen. Eli mikä se oli Y? Tää mä sen löydän näin. Joo niin, tämä se oli. Energy condenser. Tää on seuraava asia. Tää on niinku seuraava asia, mikä me tehdään. Tähän me tarvitaan 4 obsidiaania. Joo. 4 timanttia. Joo. Obsidian puuttuu. Ja sitten tämä. Ja tää puuttuu. Stone. Iron ingot. Chest. Diamond. Eli aika, onks covenant just? Okei. Okay. Tää on niinku helppo. Mitäs tää? Joo. Helppo. Joku hä? Eiku aio. Tää. Aika helppo tääkin.
Että mikä pitää tarkistaa. Okei. Cobblestone ja yksi hiili. Sitten se seuraava muistaakseni. Mielestäni se oli sellainen, mitä me oltaisiin tehty vahingossa. Koska muistan, että jotain tällaista mä tein mun mielestä vahingossa joskus jäämisesti. Jep, just tää. Eli meidän ei tarvi... Joo, ei, mitä me ollut näin paljon. Ei. Mut joo, sitä me ei ollut todellakaan tekemässä lisää. Joten toi saadaan, joten se on enää vaan toi. Eli otetaan yksi timantti mukaan ja näin. Ja aikana aloitetaan tällä. On se nyt. Sitten tämä. Häh? Venaa. Pitikö sen olla joku charcoal tai jotain venaa? Charcoal. Mä en käsitä, miksi normikoal ei toimisi, mutta tota... En mä tiedä, no kai se käy. Meillä elikin toi normipuuta tässä lähellä. Kai mistä? Tää on charcoalista. Mä käsitän, no joo. No kyllä mä käsitän, miksi se on merkitystä. Charcoal on vähän vaikeampi saada periaatteessa. Tai siis, niin ei nyt silleen oikeastaan vaikeampi saada, mutta siis silleen... Erilaista saada. Ainakin. Että joo. Saadaan se sitten. Sitten meillä on noin covalence dustit aika lailla. Sitten me tarvitaan... Stone, ironi, chesti. Okei. Okay. Eli me tarvitaan puuta. 2 tonea. Meillä on jostain syystä ne valmiina. Nice. En tiedä miksi. Ah niin, voi olla, että jossain vaiheessa mulla oli vaan silleen uunissa niinku virtaa jäljellä, eikä mulla mitä sulatettavaa, niin sitten sulatin ne tai jotain. Arrenit ja ostoneet timantti. Okei. Okay. Yksi timantti, kyllä. Charcoale. Miksi se timantti on siellä? Ei haluta sulattaa sitä. Okei. Okay. Ja tää nyt noin vikat dustit. Noin. Kuvallis just. Ja sitten eikö se mennyt tässä järjestyksessä? Meidän pitää tehdä se chesti. Noin. Chesti. Mäs toi. Du. Alchemical chest. Hienoa, me saatiin sen nyt tehtyä. Nyt meillä on se. Nyt seuraavaksi mitä me tarvitaan on obsidiani. Me ei ehkä sittenkään tarvita timupikkiä. Jos me tehdään vaterselleja ja laavaselleja. Tähän se näin. Mä en halua käyttää turhaan timupikkiä. Me luultavasti joudutaan jossain vaiheessa tehdä sellainen. Mut ei vielä. Koska mä en halus tehdä sitä todellakaan turhaan. Okei, okay, mitäs toi menikään? Lava cell. Eli toi on niinku vaan laupuketio toi. Litinaa, ja me saadaan suoraan 16. Niinku, tää on kai sika halpaa. Me tarvitaan tinaa niinku mihinkään. Tää vaan saman tien vaikka 2. 32 selliä. Sitten, okei, okay, no me pitää käydä hakemaan sitä laavaa, mut niinku, ei se oo ongelma. Eli monta blokkia me tarvittiin kahvena. YKK-ne. Tarvitaan 4 blokkia, joten me tarvitaan... 4x2 kaikkea. Eli me tarvitaan 8 laavaa. Meillä on jo 2 vettä. Me saadaan se ämpärikin takas, niin me ei edes tarvitse tehdä lisää ämpäreitä. Nice. Voidaan tehdä eka noin watercellit. Pum. Dyn. Tämä säätö olisi varmaan kannattanut tehdä vaan lisää ämpäreitä, mutta...
Kyllähän tämä näinkin toimii, en valita. Joten nyt meillä pitäisi olla meidän watercellit, sitten vaan laavasellit. Onko meillä näin lähellä laavaa? Mitä hittoa, nice. Mä en edes muistanut. Siis tämähän on ihan täydellistä. Ja me saadaan tänne meidän netherportaalista tehtyä. Ehkä me tarvitaan vieläkään timupikkiä. Me voidaan oikeasti todella pitkään vältellä sellaisen tekemistä. Mä en tiedä, miksi mä vaan teen sitä, koska se olisi... No mä en tiedä, olisiko se helpompaa. Musta tuntuu, että se ei se ainakaan paljon nopeampaa olisi. Et... Musta tuntuu, että tää saattaa niinku low-key ollut vaan niinku yksiselitteisesti parempi ratkaisu. Totta kai oikein mieltä, että se saattaa saada laava loppua täältä silleen melko pian, mutta ei se mitään. Mutta siis oikeesti tämähän on, musta tuntuu, että tämä on aika paljon nopeampaa jopa kuin, tai no itse asiassa, no en mä tiedä. Tiedä on mun mielestä kyllä hitaampaakaan ole, kuin toi, olisikaan paljon kuin toi obsidianin mainaaminen. Mutta nyt me periaatteessa saatiin jo tehty. Tuntuu, että meidän pitää lataa jetpackia. Joo, no ei nyt vielä mikään kiire, mutta vois silti. Mennään nukkumaan, niin saadaan ehkä virtaa. Pistetään jetpack-lataukseen. Juu, siellä on kivasti virtaa. Ei mennä sitä tarvitse mennä nukkuun. Nyt kuitenkin, uff, jos te kuulitte ton äänen. Mennään silti nukkuun. Karftataan toi alchemical chest, koska tää tulee olemaan, tai siis tää on yksi eeppisimmistä asioista ikinä. Niinku oikeesti. For real, for real. Eli joo, mitä me tarvitaan siihen? YKK, ne. Toi. Ja sitten nää. Ihan aikana tehdään näistä nyt sitä obsidiania. Eikö se näin mennyt? Obsidian, mun mielestä on siistiä, että tässä pystyy tehdä obsidiania ilman timupikkiä. Noin. Energykondenser. Jos te ette vielä tiedä, mikä tämä on, niin te saatte kohta tietää kyllä. Se toimii näinkin yksinkertaisesti. Pum. Niin eeppistä. Okei, mä näytän teille. Meillä on tätä turhaa tavaraa, esim. Kovelenstustia. Ei me tarvita tätä oikeasti. Me tarvitaan kaikkea yksi. Me tarvitaan kaikkea yksi, niin me voidaan tehdä sitä lisää. Mitä me täältä tarvitaan enemmän on... Sanotaan, että tarvitaan vaikka yksi. Mikä aika arvokas? Noin 8. No ei sillä ole väliä, mitä me tehdään. Me vaikka halutaan vaikka hiiltä. Joten me laitetaan, niin kuin näkyy, charcoal on paljon niin kuin köyhempää. Tai siis tuossa on toi EMC-arvo, niin täällä 128, tässä on 32. Me laittaa yksi koali tänne, koska me halutaan koalia. Noin. Me saatiin 64 arvoa. Me tarvitaan jo toiset 64, että me saadaan se täyteen. Me voidaan naputella tätä sinne. Ja noin, niin me saatiin koali. Me voidaan vaan pistää noin kaikki sinne. Tai me voidaan pistää stäkki, milloin me saadaan niin kuin monta koalia. Eli periaatteessa me voidaan duplikeittaa tavaroita tällä, koska ei me tätä kovelensitusti oikeastaan tarvita, mutta hiili on ihan hyödyllistä. Joten me voidaan periaatteessa muuttaa kaikki hiileksi. Noin. Nyt meillä on 22 koalia. Toi on noinkin yksinkertaista. Mikä tänne EMC on? Ei sillä ole EMC:tä. Eli tätä ei pysty muuttaa, joka on itseasiassa mun mielestä ihan kiva, että ne on tehty tolleen. Okei. Okay. Pitäisikään pistää tuolta ne pumput käyntiin. Pitäis varmaan. Käydään laittaa. Pum. Menen. Noin. Tärsittää, kun mulle ei sitä pitäis tehdä se ylikuumentumishomma, että niin kuin automaattisesti menisi päälle ja pois päältä, koska... Tai niin kuin sä ajatellaan silleen aina, eli mä en niin kuin mennä tän itse laittaa nää päälle ja pois. Noin. Ja nyt noin alkaa sitten toimimaan. Taas oikein kivasti. Okei. Okay. Nyt me saatiin toi tehty. Nyt voidaan silleen vähän siivoa. Esimerkiksi nikoliittiä. Nikolite. Come on. Me tarvitaan tätäkin niinku. Tuskin koskaan. Me voidaan, pitetään kaikesta silleen yksi. Tai ehkä jopa kaksi. Mun niinku. Oikeesti, tottakin saa niin helposti, niin voidaan tehdä yksi timantti. Meillä tuskin tää siihen riittää, mutta
Okei, mitä kaikkea muuta me ei tarvita? Niin me nyt oikeesti niinku... Koaldust. No, voidaan, okei, voidaan nyt pitää. Mut... Nää covalence dustit. Nää. Skip. Pidetään kaikkea yksi. Tai itseasiassa pidetään kaikkea kaksi. Ihan vaan niinku varoiksi. Voidaan silleen varoiksi pitää kaikkea yksi. Niinku... Otetaan nää nyt mukaan. Niinku... Me voidaan laittaa tonne timantti. Kun kyllä meillä on valmistettu 12 arvoa täällä. Ja voidaan laittaa meidän covalence justit sinne. Niin kuin näkyy, me saatiin melkein yksi timantti tosta kaikesta. Melkein. Sitten me laitetaan toi sinne. Se menee lähemmäs ja kun me laitetaan noin, niin... Tätä nikoliittia. Tän takia esimerkiksi nikoliitin mainaaminen on järkevää, koska vaikka se ei oikeastaan itsessään ole niin hyödyllistä, niin me saadaan siitä timanttia, koska se, sen arvo on vaan niin korkealla. Sen EMC on vaan niin korkealla, että me saadaan siitä vaan ihan hemmetisti timantteja. Ja nyt me saatiin taas 5 timantteja. Niin kuin näkyy, skip rauta-armorit. me pystytään tehdä vaan tolleen nykyään. Ja toi on yksi siisteimmistä asioista mun mielestä koko pelissä. Okei. Okay. Otetaan meidän toi jetpack tuolta nyt. Wii. Mutta hei, voidaan alkaa lopetella tätä jaksoa tässä. Ensi kerralla me tehdään guory. Joo, ensi kerralla me tehdään guory. Vaikka näin, että ei mulla muuta, se olisi morjens.